Seuraavaksi tuossa tarkoittaa sitä, että se on aika ajo kaksi kertaa pareittain ratojen vaihto toiselle kerralle. Aika ajoille nopein A-finaaliin, toiseksi nopein B-finaaliin. Kolmas ja nelos tarkoittaa, joissa nopeampi C-finaaliin, B-finaaliin. Nopein A-finaaliin, niin emme tiedä yhtään mitään toivottavasti. Rattoon katoreita on 4, on Jani Lehtinen Jeloista, Matti Pitkänen Kuopiosta, Markku Turun Syljärjestä, Timo Mustonen Kuopiosta. No niin, eli täältä mäen alaspäin katsottuna oikean puolimmainen katori, kilpailijan ja ryhti Jani Lehtinen Jeloista vasemmalla puolella, Matti Pitkänen Kuopiosta, ja lähtöistä vastuu nyt. Thank you.
aikaan.